Oi ei, nyt mä rupean kikatuttamaan jo heti. Missä me ollaan? Me ollaan mun lapsuuden kodissa. Miten tämä liittyy gastronaattiin? Kaikin tavoin. Mä oon elänyt mun lapsuuteni 80- ja 90-luvulla pienessä maalaispitäjässä. Ja meillä on aina ollut lehmiä kotona ja mun vanhemmat on ollut aika omavaraisia. Et silloin kun mä olin ihan pieni, niin meille ei oikein ostettu kaupasta juurikaan mitään semmoisia niin kuin perunoita ja sipulia ja lihaa ja marjoja, vaan kaikki kasvatettiin ja viljeltiin itse. Ja mä oon ollut keittiössä oikeastaan aina äidin kanssa ihan tosi pienestä asti ja oppinut silleen arvostamaan sellaista kotona itse tehtyä ruokaa ja vielä hyvin pitkälti itse viljeltyäkin. Hyviä raaka-aineita. Ei kalliita, mutta hyviä. Kato, kun on nättiä. Mun mies on pitänyt semmoista isyyspakkausblogia pari vuotta. Ja siellä on paitsi käsitelty tämmöisiä isyyteen ja vanhemmuuteen liittyviä aiheita, niin on ollut reseptejä, mun tekemiä ruokia. Sitten niistä alkoi tulla kauhean kivaa palautetta niistä ruokajutuista, että olisi kiva lukea niitä enemmänkin. Ja mä en ole mikään sellainen pedantti ruoanlaittaja, joka mielellään kokeilee kaikkia kovinkin monimutkaisia valmistusmenetelmiä, vaan mä oon enemmänkin sellainen, että mä oikasen aina kun voin. Kirjan pointti on, että kaikki raaka-aineet käytetään mahdollisimman monipuolisesti hyväksi. Eli jos on vaikka sitruunoita, niin ei käytä pelkästään sitruunan mehua, vaan käytetään myös sitruunan kuori. Tai että jos tehdään uunissa lihaa, sitä saa sen ihan mahtavan liemen, mikä tulee siellä uunissa. Mulle semmonen iso oivallus oli, kun mä tajusin, että raaka-aineita kannattaa valmistella kerralla pikkasen enemmän. Et kun jääkaapissa on aina valmiiksi pahdettuja porkkanoita tai keitettyjä punajuuria tai vaikka keitettyä ohraa, niin se ruoka on helppo saada nopeasti myös arkena.